No niin, toki. Tasapeliputki halutaan pyyhkiä historiaa ja props tulee ja on isot kalavelat tältä kaudelta, voi varmaan sen sanoa. No joo, et kyllähän me ollaan kahdessa pelissä jääty maaleita ja niitä vastaan. Ja varsinkin se edellinen kohtaaminen täällä niin oli ihan meidän totaalista näytöstä. Että taisi olla 28-2 laukauksia vähän niin. Mutta ei onnistut siinä pelissä maalaamaan, mutta peli on kulkenut ihan kohtuullisen hyvin ja nyt on ollut erinomainen harjoitusviikko ja nimenomaan hyökkäyspään asioita on tuossa käyty läpi ja vahva tunne, että hyvä ilta on tulossa. No joo, tämmönen pieni erikoisefekti eli sade tuli, niin oikeastaan tekeekö se vaan harjoituksista paremmat? Joo, happirikasta ja pallohan liikkuu tässä tekonurmalla sitten ihan eri lailla, kun on kosteen, niin se nopeuttaa sitä peliä. Että tietysti asettaa pelaajille vähän teknisen osaamisen suhteen lisävaatimuksia, mutta vauhdikkaampaa pelaamistahan se on, kun pallo liikkuu ripeästi. Että ei se haittaa. Tietysti yleisöä se haittaa varmasti, että kaikki ei mahdu tänne, mutta toivotaan, että huomenna sitten on parempi. Mutta tähän harjoitukseen tämä on ihan erinomainen keli. No joo, mielessä on tosiaan se aikaisempi Rops-peli ja nyt viime peleissä tosiaan oltaisiin kaivattu viimeistelyä vähän paremmin. Onko se edelleen pääfokus, että pallot paikoista sisään? Niin ei siinä nyt oikein muuta voida tehdä. Niin. Et kyllähän nyt paikkoja, viime peli ei ollut mikään, se oli hyvin tarkka peli, mutta ne kaksi edellistä tasapeliä, niin niissä meillä oli ihan valtavasti maalintekopaikkoja. Ei se ole muuta kuin naulata vaan, että on siinä tietysti taitokysymys, mutta kyllä enemmän niin kuin näistä paikoista on sitten tämmöinen mentaalipuolen asia, että pannaan vaan pallopömpeliin. Mulla on luottavainen fiilis siitä, että verkot alkaa heilua. Et niin paljon me ollaan, niin kun se on kaiken todennäköisyyden mukaan, se on niin, että me ruvetaan tekemään niitä maaleja. Me pelistä toiseen kuitenkin käytännössä luodaan aina enemmän paikkoja kuin vastustaja, niin toki me ruvetaan niistä nyt niittaamaan sitä. No niin, reenit ohi, Teemu Jäntti. Minkälainen fiilis jäi? Oli ainakin märkä keli, jos ei muuta. Joo, ei, mutta hyvä fudiskeli. Ihan hyvät valmistelut ja huomenna laitetaan ropsipata. Kyllä, puhutaan pelistä kohta, mutta sä teit jatkosopparin tai oikeastaan option FC Lahti käytti sun kanssa, niin mitkä on fiilikset siitä? Hyvät fiilikset, jos tosissaan Suomessa ollaan seuraavat 2 vuotta, niin kiva olla täällä Lahdessa. Okei, ja sä oot vähän sanonut, että ensi kausi on silleen tärkeä, että kehittymistä tarvitaan ja dominointia odotetaan, näinkö se menee edelleen? Nimenomaan, ensi kauden pitää olla johtavia henkilöitä tässä jengissä ja oikeastaan jopa koko Veikkausliigassa. No niin, siinä on tavoite, mitä kannattaa seurata. No nyt siitä Rops-pelistä. FC Lahdella on aika paljon hampaankolossa tämän kauden peleistä. Eka tuli kirvelevä tappio Rovaniemellä ja sitten se 0-0 paikkoja oli vaikka muille jakaa. Niin onko samanlainen fiilis, että nyt maksetaan velat Ropsille? No nyt maksetaan 2 kerroin sitten tässä pelissä. Okei, minkälaista peliä se vaatii teiltä? No niin kuin ollaan nyt edellisistä peleistä puhuttiin, niin nopeampaa pallon liikuttamista ja niin kuin päättäväisyyttä, kun päästään boksiin, niin niissä maalintekopaikoissa meidän on pakko tehdä niistä paikoista, mitä me saadaan. No se on just näin. Paikkoja on ollut. Onko se nyt vaan just ollut siitä viimeistelyn tehokkuudesta kiinni? Se on päättäväisyys ja se, että ollaan ehkä huolimattomia siinä maali edessä. Joo. Miten sä itse valmistaudut peliin? Mitä sä odotat itseltä? No, en mä tiedä. Toivottavasti tossa jos pääsee pelaamaan, niin tehoja vaan. Nyt niitä pitäisi alkaa taas pystyä tekemään. Ei ole niin paljon tullut tällä kaudella ja nyt niitä pitäisi tästä loppukaudesta vielä pystyä tekemään, kun tärkeät pelit tulee. No näin just. Hei, näytti, että meininki oli tuossa reeneessä aika hyvä ja tokikin sanoi, että nyt on sellaista tekemisen meininkiä, niin oliko se sitä? Kyllä se mun mielestä oli.